Kyllä, kyllä. Matkat, ne vaan jatkuu. Tossa meni ennen muuten Launeen katu, se tuli tähän näin. Ei tätä ollut joskus. Tätä tietä. Ja tuolla kallion päällä on muuten erittäin hyvä juoda kaljaa kesäisin. Tuolla noin ylhäällä. Se on sitä niin sanottua Liipolan pahamaineista lähiötä. Liipolan pahamaineista lähiötä on tämä. Tekis mieli mennä käymään Gigantissa, mutta mä en voi jättää petoa samaan aikaan näiden ruokien kanssa tänne autoon, että en mä sitten tänään mene. Mitähän rontti? Häh? Rontti? Mitäs tähän on tulossa? Tähän onko tähän olisi niinku tulossa jotain? Kyllä siihen jotain on varmaan tulossa. Niin, jotain on tulossa siihen. Kontti. Oho. Liipolan lähiöihin. Pitäisikö ajaa läpi Liipolan? Ajetaan ihan Liipolan läpi, saatana. Koukataas täältä.